Sydämet onnittelut Jukka Jalonen. Sait promoottorin, kunnia tohtorin. Hoida leijonat kotiin, rakkauden kentällä. Sinulla on leijonan sydän. Ja ihanat kiekkojuhlat tulossa. Suosittelen pidetään siellä Nokia-areenalla. Areenalla. Ilman mitään tunkoksia. Se on Tampereasta kiekkojuhla ja Suomi-neidon. Kiitos. Ja tervetuloa ystäväjoukkoon, jos haluat tänne Veisiin tai johonkin. On hetki ystävien, on hetki rakkaan. Kauden on hetki yksinäisen pienen ihmisen, kun ilta sulkee varjo yle maa, kun lamput asfaltilla kiiltää, kai sydän saa unelmaa. On vain tuo ystävyys, on hetki ystävien, on hetki rakkauden, on hetki yksinän pienen ihmisen. Kun ilta sulkee varjo yle maa, kun lamput asfaltilla kiiltää, kai sydän saa unelmaa, on vain tuo ystävyys. Leijonat on terästä, leijonat on terästä, se syö kun on saaliin. Leijonat ne antaa rakkautta kotipesässä, tekee kaikkensa, että voitto nälkä on. Leijona tekee kaikkensa, leijona on rakkauden, leijona on sydän kutane, eläin tuo. Leijonaan mä metsästän, tahdon saada suuren, tahdon saada ison voittopokaalin. Leijona on kutainen, sydän ystävä rakkauden, leijona on rakkauden tuo eläin. Leijonaan mä metsästän, tahdon saada suuren, voiton nälkä on ikuinen laami. Kuutena kiitos Jukka Jalonen. Hora homma kotiin. Ja hyvät maalivahdit, mikä ei tunaroi, vaan tekee rakkaudesta, että voiton nälkä on. Sinä tiedät sen. Delire in the fraria, jammaraha, lapotomi, Jammaraha, lavotomi, oh kiss me Finland, you. Onnea menestystä. Voit ottaa vähän tuota tämän hienon kuvan, koska aurinko paistaa hämmättää tätä taustalla. Kova kuumuus. Kultainen hoitaja sen mun perheellisen nähdä joskus. Laami. Thank you.